Hyvää keskiviikkohuomenta kaikille. Tai no, en minä nyt tiedä, onko tässä mitään niin erityisen hyvääkään tässä huomennassa, jos nyt niin huonoakaan, mutta keskiviikko on päästy ja pimmeätä on ja kylmätä on ja minä olen töihin lähdössä. 5. työpäivä tässä menossa putkeen. Sähän aina tämä työputken loppupäänsä helpoi, että huomattavasti vähemmän nyt vituttaa lähteä töihin, mitä vituttaa sitten parin päivän päästä, kun on vapaat pietty. Joo, tässä on kaiken näköisiä pikkuaskareita tälle päivään ohjelmassa, niin tehdäänpä tästä tämmönen oikein iloinen ja kiva hyvän mielen video. Nyt kun on syksy, niin kaikkia vituttaa ja muuta, kun on niin pimmeätä ja miten se tuo rammarikki tuntuu olevan noin kovalla, vaikka ei se edes oo. Ja keksittää jotakin oikein hauskaa, toivon mukaan. Joo, eihän se auta kun lähtee tästä varmaan sinne töitä kohti etenemään ja ihan kyllä kieltämättä kiva jäädä vähän vappaillekin, että vaikka se tuo työntekoon niin lystiä onkin ja etenkin tuo kotihoitohan on parasta, mitä housut jalassa voi tehdä, muistakaahan se. Mutta sen semmoista, niin katsellaanpas tässä päivän mittaa, että mitä kaikkia lystiä sitä onkaan ohjelmassa ja mitä täällä taas tapahtuu. Tässä ei ihan vielä ole silmät auki, pahoittelen, jos tämä on hieman sekavaa tämä selitys, mutta se on aina tämä iltavuoron jälkeen, kun lähdetään aamuvuoroon, niin eihän sitä osaa nukkua ja töitä tehdään vielä unissaan niissä iltavuoron jälkeen, niin oli vähän semmoinen levottoman sorttinen tuo yö kyllä, mutta tässä on aamupalaa nautittu mielinmäärin kahvia ja tupakkaa, mitäpä sitä muuta aikuinen ämmänä ei aamusta tarviikaan, niin eiköhän se tästä päivä vielä käynnisty. Hei vaan jälleen. Vesisade sen kun se yltyy ja on tämmönen vähän niinku lonkeron värinen ilma ja nyt olisi sitten aamutyöt taputeltu. Kello on 10:15 ja minä lähden tässä syömään lounasta. Vai onko se brunssia tähän aikaan? Täytyy kyllä myöntää, että ei nyt ihan hirveästi vielä mitkään lihaperunasose lootikot maistuisi, mutta täytyy syödä reippaasti niin jaksaa sitten taas nuo päivätyöt taputella alta poikkeen ja pääsee sitten sinne vapaiden viettoon. Joo, pikkusen tässä on jo silmätkin auennut, että alkaa vähän virkoamaan tässä. Mutta katsellaanpa sitten, mitä muuta tämä ratkiriemukas päivä tuo tullessaan. Nyt sitten olisi työpäivä pidetty ja vettäkin on satanut siihen malliin, että olo on kyllä ihan sen verran, niin kuin olisi suihkussa käynyt. Ja täytyy kyllä kehua tätä hienoa parkkeerausta, että on kyllä niin vimoisen päälle lähekkäin nämä autot ajettu, että pikkusen jos olisi isompi kokoinen immeinen, niin en olisi kyllä tuosta välistä änkäytynyt, mutta vatsa sisään, niin kyllä se meni. Mut joo, nyt on sitten, lähdetään viemään tämmöisiä rakkauskirjeitä postiin. No ei ne oikeasti ole mitään rakkauskirjeitä, ne on yhdelle mun kaverille menossa ja käydään kaapassa siinä ja katsotaan sitten, että mitä sieltä kaapasta tarttu matkaan, kunhan kotiin päästään. Joo. Näin on päästy kotia tuolta kaupoista ja töistä ja vaikka mistä. Eikös ookin muuta hieno paita? Siinä on tämä kuningas Charles, omaa sukua prinssi Charles. Joskus humalassa tämän ostin ja olin hirveän hämmentynyt, kun sitten olin se levinpäin, kun se sinne postiin pärähti tulla. Mutta joo, katsotaanpas mitä sieltä kaupasta nyt tuli. Ja sieltähän tuli näitä Okitsu satsumia, tämmönen kilon kössäkkä. Ne on ihan hyviä, tai en mä tiedä onko ne nyt hyviä, se on aina vähän semmoista arpapeliä noitten kanssa, että onko ne hyviä vai onko ne sitten semmoisia, mistä ei lähde kuoret ja maistuu pahalta. Mutta jospa se olisi nyt se niin sanottu sesonkin aika. No sätkävehkeet sitten myös, laitetaan ne tuonne. Ja täältä oli vähän sitten tämmönen heräteostos, kun meillä on töissä jotkut mimmit ruvennut juomaan tätä kauramaitoa kahvissa. Ja minä olen sitä pari kertaa maistanut ja se on ollut ihan yllättävän hyvää matusta, niin minä nyt sitten ostin, kun oli tarjouksessa, niin 2 tämmöstä. Toinen on karamelli ja toinen on vanilja. Niin, kun mulla niin kamala vähän sitä ihan oikeata maitoa, lehmän maitoa kulluu, niin se kerkee sitten vähän niin kuin mennä vanhaksi, kun mulla ei mene sitä kuin kahvissa, niin nämä ainakin säilyy ja ehkä nämä on sitten ihan hyviä nämä maustetutkin versiot. Ja voihan niistä tehdä vaikka semmosia kylmiä kahveja sitten, nehän on aivan ihania. Joo, sitten tässä on vielä tämmönenkin juttu, kun mä tosiaan eilen tätä
lukkaalia siivosin oikein silleen ihan urakalla. Ja tänään kun olin se töihin menoa, niin jäi ne niin sanotut siivouskaljat juomatta, niin mä nyt sitten ostin niitä. Elikkä 4 näitä Everstejä, totta kai. Ja sitten mä ostin näitä ananaslonkeroita. Nämähän ne on niitä teini-ikkää jämähtäneiden keski-ikäisten tanttojen kesän hittijuomia, kuten myös minun. Niitä ostin 2 kipaletta ja sitten ostin ihan huomista ajatellen tämmösen sitruunalimpskarin. Joo, että semmoset ostokset tuli sitten sieltä tehtyä. Joo, voi harmi. Siis kun mä nyt sitten noi siivouskaljat ostin vähän jälkijunassa, niin enhän mä yhtään muistanut, että täällähän olisi jo ollutkin näitä. Voi, no jospa ne ei nyt happanemaan pääse. Juohtupa tuossa mieleen noita ostoksia purkaessa, että muistatteko silloin joskus 10 vuotta takaperi oli näissä Facebookeissa ja varmaan muissakin someissa se kaljanjuontihaaste, että kuka juo tämmöisen 0,33 kaljan kaikista nopeiten. Ja sitä sitten niinku videoitin se oman suoritus ja haastettiin kavereita ja internetpippeli kasvoi massiivisesti ja kovan jatkan maine ja sillä viisiin. Ja fanijoukot kirkuivat villeinä sitten se kovimman juoja eissä. Ja minäpä muistin, että minä en tässä lajissa mikä turhalikka ollutkaan nuorena naisena. Me järjestettiin aina semmoisia juhannusolympialaisia, missä oli sitten kaikkia tämmöisiä urheilulajeja, missä sitten kisailtiin. Ja tämä oli tämä kaljan nopeusjuonti yksi niistä ja muistanpa, että olin siinä aika lahjakkuus. Paitsi yhtenä vuonna se oli siiderin nopeusjuonti, koska kaikki osallistujat oli niin traumatisoituneita siitä edellisvuoden kaljanjuonista, että siitä taisi vähän paha olo tulla. Mut joo, niin mä ajattelin nyt ottaa tämmösen revanssin itseäni vastaan. Tässä on tosiaan... No, eihän se nyt sitä mihinkään näy tietenkään, kun tuo on No nyt se vähän näkyy. Niin 033 Sandelsin olen tähän kaatanut ja antanut vähän tämän vaahon laskeutua. Niin katsotaan, miten minun nytten käy. En ole tätä harjoitellut pitkään aikaan. En edes muista niitä edellisiä aikoja, että kuinka nopeasti tämä tempaus on silloin tapahtunut. Mutta katsotaan nyt, että kuinka ämmän käypi. Vähän semmoista pelonsakaista kunnioitustahan tämä toki herättää tämä koko ajatus, kun minähän en ole mikään semmoinen nopea juoja sillä tavalla varsinaisesti, mutta testataan. Eli otetaan vaikka, että aika alkaa nyt. Noin. Sinne se meni parempiin suihin ja en mä tiedä kyllä lasketaanko tätä, kun tähän jäi nämä vaahot nyt tähteeksi, mutta tätä täytyy ehkä koittaa jollakin toisella videolla sitten uudemman kerran. Mutta joo, se oli tämmönen väliharrastus nyt tähän väliin, että ei siinä nyt hirveän kauaa tainnut lopulta mennä, niin katsellaanpa taas hetken päästä. Heippa hei! Ollaan taas päästy tänne minun tutulle sohvalle, missä näitä tuotteita testaillaan ja nyt testataan sitten tämmöstä J.P. Chenet omenakuohuviiniä. Minä ostin tämän sieltä Ruohtista, sieltä Haaparannan reissulta, mistä oli myöskin ne edellisen videon small shotsit, kun minä ajattelin silleen kaukonäköisesti, että ainahan sitä löytyy juhlansyitä ja nyt niitä on löytynyt. Nimittäin minun hyvä kaverini on tänään kihlautunut tyttöystävänsä kanssa. Oikein lämpimät onnittelut vielä kerran minulta heille. Ja tämä on senkin takia ihan kiva juttu, että tällä minun kaverillani Aalla on nämä edelliset muijat ollut aivan hirveitä louskuja, niin nyt on kerrankin semmoinen potentiaalinen ryökkynä tarttunut matkaan, niin nämähän on aina mukavia uutisia nämä tämmöiset, niin ajattelin, että ihan sen kunniaksi voisi tämän kuohuviinin nyt sitten korkata. On kerrankin sekin jotakin tolokkua elämänsä saanut. Etenkin se edellinen tyttökaveri oli ihan hirveä, mutta ei nyt muistella niitä menneitä, vaan lähdetään ottamaan tästä J.P. Chenetistä tämmöinen pieni onnittelumalja kihlaparin kunniaksi. Ja punaviinilasista kuoharit juuan solokun mökissä. Kiljulta haisee. Paljon tässä on? 10%.
Joo. Tää taitaa olla tämmönen yhden tai kahden lasillisen, 200 milliä, eli eikö se ole kaksi lasillista. Mutta no niin, oikein hyvää kihlapäivää teille A ja E. Oikein paljon terveitä ja onnellisia, rakkauden täyteisiä vuosia teille. Ja sitten kunhan ne minun tinteröinnit tuottaa tulosta, niin mennään sitten niille tuplatreffeille. Mutta nyt maistakaamme ja kippis vain sinne teille, kun en voi olla siellä sen teidän pahanmakuisen kuoharin kanssa kilistelemässä näistä maantieteellisistä syistä. Herra Jumala, tämähän on ihan niinku soivaa peliä. Kaikkihan sen tietää varmaan, että minähän en ole mikään viiniystävä enkä kuohuviiniystävä, koska ne maistuu aina kiljulta tai muuten vaan pahalta, mutta tämä ei ole ollenkaan huonoa. Ja tämä ei ollut siis edes mitään hirvittävän kallista. Se oli ihan niinku muutamia euroja niinku ihmisten rahaksi käännettynä se hinta siellä Ruohtissa silloin. Kyllä, mutta minä jatkan tämän nautiskelua. Saatan laittaa jopa pari kynttilää tänne palaamaan, niin nautitaan tämmöisestä romanttisesta ilmapiiristä myöskin sitten täällä. Ja katsellaan vielä sitten vähän myöhemmin, mitä tämä ilta tuo tullessaan, mutta vielä kerran oikein paljon onnea A ja E. Ja minähän itse asiassa arvasin tämän, että te menette kihloihin ja ajattelin, että ostan teille Mariskooleja ja Hackmannin Savonia Aterimia ja Vallilan tekstiilejä, mutta kun tämä A-osapuoli meni tunnustamaan, että on näiden videoiden fani ja toivoi uutta videota, niin tämä on teidän kihlajaislahjanne. Olkaa hyvä, nauttikaa ihan koko sielun näkyvyydestä. Joo, näin siinä vaan kävi, että sä rupesi ihan viluttamaan tuon kuoharijuonin päällisiksi. Tietysti kun se on tuolla jääkaapissa sen puolisen vuotta jäähtynyt, niin sehän oli aika viileitä. Niin piti ihan tämä pomppa panna takaisin päälle. Mutta joo, minä ajattelin tässä nyt vielä videon lopuksi. Aina pitää näyttää jotain jännittävää, niin näyttää näitä minun keräilykohteita, mitä minulla on täällä kämpillä. Eli hirvet ovat minun keräilykohteeni. Tämän on joku minulle oletettavasti sieltä Ruotsista nimenomaan tuonut, mutta en nyt kyllä kuollaksenikaan muista, että kuka se oli. Että jos muistat tuonneesi minulle tuollaisen, niin ilmi anna itsesi. Ja tuolla on sitten tuo minun pullon aukaisia, niin sen minä sain Armilta, joka toi sen minulle tuolta Fuengirolasta. Se on ollut upea, kiitos siitä. Ja tämä hirvisaaga jatkuu täällä makkarissa. Eli siellä on hyllyn päällä lisää niitä hirviä, paitsi että tuo keskimmäisin saattaa kyllä olla poro. En muista, mutta se on ostettu Finjaesta Nurmeksesta. Tai ei varsinaisesti sitä Finjaesta, vaan se Finjae oli Nurmeksessa ja tuo hirvi poro, mikä liian ostettiin sitä sieltä. Ja on siellä yksi tuommoinen porsaskin matkaan, eikö se nyt sen sain Hennalta synttärilahjaksi. Se on säästöpossu, siellä on jo monta markkaa säästetty. Ja kaikilla naisihmisillähän täytyy olla sisustustekstejä asunnossa, niin siinä on minun. Näin. Mutta se oli semmoinen katsanto tähän minun keskiviikkopäivääni. Tässä nyt tapahtuu vielä semmoista, että minä varmaan pelaan Grand Theft Auto 5 onlinea Anskun kanssa tässä myöhemmin, kun hän muilta kiireiltään ennättää ja varmaan vähän juopottelen. Ja nyt minä lähden suihkuun ja sillä tavalla näin. Että tämä oli tämmöinen jakso nyt sitten tällä kerralla. Toivottavasti oli kiva jakso. Voitte tykätä videosta, jos oli kiva, mutta jos oli ihan paska, niin sitten voitte alapeukuttaa. Mikäli YouTubessa edes on enää niitä alapeukkuja, vai onko ne vähän semmoinen vanha juttu? Mä en tiedä. Mä en ihan oikeasti tiedä. Mutta niin, oikein hauskaa iltaa kaikille ja ennen kaikkea minulle. Minä jään nyt vapaille. Ja palataanhan sitten taas seuraavassa jaksossa, missä touhutaan taas sitten jotakin uusia juttuja. Niin muistakaa olla humalassa kaikkia. Heippa hei!